Me täällä Saarijärvellä mietimme, miten me voitaisiin näitä meidän palveluja parantaa ja toivottaa kaikki Saarijärvestä kiinnostuneet asumaan Saarijärvelle. Mutta on myös asioita, joita meillä ei kerta kaikkiaan ole, ja ne täytyy rehellisesti tunnustaa. Tässä yksi esimerkki. Meillä on tää terveysasema, ja kun mä asiakkaana ajan nyt tänne terveysasemalle, niin meiltä puuttuu Saarijärvellä nämä pysäköintimaksut kokonaan. Mä tapasin yhden tänne Saarijärvelle muuttajan, joka oli kiertänyt tässä tätä parkkipaikkaa ja etsinyt, että missä ihmeessä voisi maksaa tämä pysäköintimaksun, mutta meillä ei näitä ollenkaan nyt ole. Meillä on tosiaan 5 kunnan yhteinen Saarikan kuntayhtymä, joka tuottaa terveyspalveluja, ja mä itse saan ihan säännöllisesti hyvää palautetta näistä meidän palveluista, erityisesti lääkäriin pääsystä. Ihmisten työssäkäynti on aika paljon muuttunut viimeisten vuosikymmenten aikana. Saarijärveltäkin monet sadat saarijärveläiset käy töissä toisissa kunnissa, mutta myös toisinpäin. Satoja ihmisiä käy toisista kunnista, Laapurikunnista ja Jyväskylästä töissä Saarijärvellä. Ja me halutaan tuoda esille näitä meidän uusia rakentamiskohteita ja sitä asumisen laatua, mitä Saarijärveltä löytyy. Ja se on yksi meidän kaupungin kehittämisen kärkihankkeista. Tämä aseman kannas on yksi mun suosikkipaikoista. Tuosta pääsee talvella hiihtämään latua pitkin tuossa rannassa. Pyörätie menee tuossa vieressä. Keskustaan on kilometri. Tähän me olemme suunnitelleet paikkoja uusille rivitaloille tai kerrostaloille. Ja tällä hetkellä ollaan hakemassa tähän yhteistyökumppaniksi rakennusliikettä. Tämä rinne on aika jyrkkä, mutta toisaalta tosi hienoon suuntaan tuonne Saarijärvelle, niin kuin näkyy. Toinen asia, mitä myös toimittajat on minulta kyselleet, on nämä hulevesimaksut. Ja mä oon joutunut vastaamaan, että Saarijärvellä ei niitä ole. Ja kun katsoo tässä tätä meidän uusinta rakennustyömaata, niin tämä vielä osittain sitä selittää. Eli näillä meidän keskeisillä rakentamiskohteilla, niin kuin nyt tässä kaupungintalon vieressä, niin maaperä on kuivaa ja vettä läpäisevää. Se tuli esille silloin, kun me tehtiin tuo Sivulanpellon päiväkoti ja toi kotikontujen rakennus, niin tähän on ollut tosi hyvä rakentaa.